Tämän oppitunnin aiheena on sotapelirakennuskehikko ja tarkoitus on esitellä sotapelisuunnittelijoille suunnittelumalli. Oppitunti on jaettu 2 osaan ja ensimmäisessä osassa käsitellään ilmapuolustuspiirin sotapelien suunnittelua, pelin suunnittelua ja rakentamista vaiheittain. Toisessa osassa tarkennetaan tätä ja tarkastellaan sitten myös pelin johtamista. Ja ilmapuolustuspiirin sotapeleillä tavoitellaan, että pelaava harjoitteleva joukko oppii ilmapuolustuspiirin taistelutapaa. Lisäksi peleissä halutaan myös opettaa päätöksentekoa suunnitteluvaiheessa, eli kun joukko on saanut tehtävän ja alkaa suunnitella sitä, millaisia päätöksiä siinä pitää tehdä, osataan arvioida tehtävää, tilannetta, vihollisen toimintaa sekä sitten osataan arvioida, että mitkä omat toimintaperiaatteet, toimintatavat ja taktiikat soveltuu kuhunkin tilanteeseen. Sen lisäksi halutaan harjoitella päätöksentekoa toimintavaiheissa, eli kun ollaan jo operaatiossa, vartioidaan ja suojataan vaikka lentokenttää sekä sitten itse taisteluvaiheessa kuin myös sitten taistelun jälkeen. Ja periaatteita, mitä näissä peleissä sovelletaan, näitä jo vähän sivuttiinkin aikaisemmassa oppitunnissa. Eli taistelu ei ole tasapuolista, toisella on enemmän joukkoja kuin toisella on erilaisia joukkoja, erilaisia suorituskykyjä. Eli pelejä lähdetään rakentamaan realistisesti, eikä mietitä, että aina pitäisi molemmalla puolella olla samanlaiset joukot. Taistelu ei ole vuoropohjaista, näin ollen pelinkään ei tarvitse olla vuoropohjaista. Se toki voi olla, jos se tukee oppimistarkoitusta. Mutta esimerkiksi juuri, että kummalle puolella on aloite tai kumpi saa yllätyksen, pääsee pelaamaan oman vuoronsa ensin. Ja jos toinen osapuoli on passiivinen, ei ehdi tekemään päätöksiä, silloin voi vaikka jäädä pelivuoro välistä. Olosuhteet vaikuttaa myöskin toimintaan ja esimerkiksi fysiikan lakeja ei tule alkaa muuttamaan realistisissa sotapeleissä, jos joukko liikkuu tietyn matkan tai joukko liikkuu jalan esimerkiksi 3 kilometriä tunnissa, ei tätä tule nopeuttaa ja esimerkiksi taisteluaikana liike saattaa olla vielä tästäkin hitaampaa. Ja marssinopeudet ovat riippuvaisia siitä, millaisia kalustoa on, millaista olosuhdetta on ja yleensä marssi on hitaampaa kuin suunnitellaan. Ja myös tälle, että jos on pimeää, ei myöskään nähdä mitään, eli ole pimeää näkökykyä. Patruunat loppuvat, jos taistelut jatkuvat pitkään eikä huollosta pidetä huolta. Ja myöskin joukko ei pysty taistelemaan viikkoja peräkkäin ilman vettä, ruokaa ja lepoa. Mennään sitten pelin suunnitteluun. Haasteita pelin suunnittelussa on yleisin se, että unohdetaan se pelin tavoite. Eli aina kun annetaan pelille joku tavoite, sen tulee erittäin vahvasti ohjata sitten pelin suunnittelua. Ja tämmöisiä virheitä, mihin itse kukin voi syyllistyä, on se, että unohdetaan se pelin tavoite ja lähdetään ottamaan kaikkea mahdollista mukaan siihen peliin. Otetaan vaikka sääolosuhteita, otetaan johtamisjärjestelmiä, otetaan huoltoa, epäsuoraa tulta, kaikki tärkeitä asioita ja ihan ok, kunhan ne ei sotke sitä peliä eikä haittaa varsinaista oppimistavoitetta. Ja tässä on myös hyvä huomioida, että pelin kehittäminen, pelejä on siis aina hyvä kehittää kokemusten mukaan, niin aina se kehittäminen ei tarkoita asioiden lisäämistä, välillä se voi tarkoittaa asioiden pois jättämistä. Sitten myös suunnittelussa ei yksi riski on, että ei oteta huomioon pelaajien lähtötasoa, ei auteta pelaajia alussa, laitetaan vaikka reserviläiset pelaamaan tarkistuspistettä siten, että kukaan ei ole edes saanut koulutusta sille. Tai sitten taas toinen puoli, että ohjataan ihan liikaa sitä päätöksentekoa, tuetaan, jolloin joukko ei pääse itse harjoittelemaan päätöksentekoa. Tai sitten myös ongelma, mikä maaliosastojen kanssa tulee ihan pelien ulkopuolellakin, että ei harjoitella sillä oikealla vastustajalla, oikealla tilanteella, keksitään jotain vähän liian radikaaleja toimintatapoja, jotka ei olisi mahdollisia. Ja sitten myös yksi riski, että niin sanotut toissijaiset pelaajat lähtee laukalle
Peleissä on aina hyvä olla pikkasen taustahälinää, että kaikki mitä tapahtuu ei ole ilmeistä, mutta taustahälinän täytyy todellakin olla taustahälinää, eikä se saa alkaa haittaamaan pelaamista. Ja sitten henkilöiden kanssa, jotka ei ole kokeneita pelaajia eikä se substanssikaan ole tuttu, niin voi olla, että siihen pelin alkuun tulee ihan liikaa informaatiota. Ja silloin kannattaa miettiä, että onko hyvä jotain opettaa etukäteen tai onko hyvä itse peliin jo sisällyttää opetusvaihe. Tarvittaessa pelkistetään tilannetta ja pelaamista, mutta myös välillä voidaan käyttää ihan harjoitusvuoroa tai harjoituspeliä tapauksesta riippuen. Eli ei käynnistetäkään sitä varsinaista peliä heti, vaan harjoitellaan muutama vuoro, jotta se peli ja pelimekaniikka tulee tutuksi. Ja sitten myös rikkonainen pelilogiikka voi johtaa väärinpäätöksiin. Tämä on erittäin vaarallista ja voi kyllä helpostikin tapahtua. Eli tuomari, joka tuomaroi taistelun tuloksia, niin täytyy todellakin olla kokenut, jotta hän osaa tehdä sitten pelilogiikan kannalta oikeita tulkintoja. Pelin tavoitteita, mitä meillä on, niin halutaan, että opitaan toimimaan oikeassa toimintaympäristössä, niinpä me sijoitamme ilmapuolustuspiirin pelejä todennäköisiin ympäristöihin, lentokenttien tai vastaavien yhteyteen. Tietenkin jos pelataan jotain maakuntakomppanian tai muiden joukkojen pelejä, niin vastaavasti sitten ne tulee vaihtaa niin kuin siihen omaan toimintaympäristöön. Sitten halutaan myös, että opitaan tuntemaan oma organisaatio, niin käytetään omia organisaatioita. Ryhmässä on 3 partiota, joissa kussakin 3 miestä ja niin edespäin. Halutaan, että opitaan tuntea, kuinka vihollinen toimisi. Meillä se todennäköisesti voi olla semmoista erikoisjoukkotoimintaa siinä ennen kuin taistelut ovat alkaneet. Ja sitten halutaan myös, että opitaan päätöksentekoa, eli sijoitetaan peleihin päätöksentekoa vaativia tilanteita. Skenaario on sitten erittäin tärkeä. Osa pelisuunnittelua ja soveltuvan skenaarion valinta on tärkeää, että ne pelitavoitteet saadaan saavutettua. Ja meillä se skenaario muodostuu yleistilanteesta, vihollistilanteesta, joukon tehtävästä sekä toimintaympäristöstä. Näytän siitä sitten esimerkkejä vielä tarkemmin. Ja yleistilanne lähtee rakentumaan siitä, että sijoitetaan se peli johonkin vihollisen hyökkäysvaiheeseen, niin sanottuun harmaan vaiheeseen ennen kuin taistelut ovat alkaneet, tai sitten joukkojen perustamiseen, siihen liittyvää häirintää, ensimmäisiin tai toisiin sotapäiviin, hyökkäysvaiheeseen ja näin eteenpäin. Eli katsotaan soveltuva oppimistavoitteiden kannalta soveltuva yleistilanne ja valitaan sitten se. Ja komppanian tehtävässä tulee tukeutua ohjesääntöihin, eli käytetään niitä tuttuja komppania torjuu, pitää, valvoo, valmistautuu, eli ihan oppaiden mukaisia käskyjä. Sitten katsotaan fyysinen sijainti, niin kuin oli jo puhetta, niin mennään sinne, missä todennäköisesti toimittaisiin. Ja vuoden aika voitte halutessa valita pelille jonkun tietyn vuoden ajan, harjoitella vaikka talvea tai kesää, mutta käytännössä niin itse olen kokenut, että parhaiten toimii, että pelataan aina sillä vuoden ajalla ja sillä säällä, mikä pelitilanteessa sattuu olemaan. Se on pelaajille kaikista helpointa. Sitten valitaan organisaatio ja tehtävä, ja me voidaan pelata ryhmän pelejä, joukkueen pelejä tai komppanian pelejä. Esimerkiksi jos pelataan tarkistuspistettä, niin sen voi suunnitella siten, että sitä tarkistuspistettä pyörittää ryhmä tai sitten joukkue, riippuen miten halutaan. Tai TRA:ta taistelua rakennetulla alueella, että hyökkäävä tarkistava osasto on joko ryhmä tai joukkue tai komppania. Ja valitaan sitten suojaustukikohtakomppanien toimintaan liittyviä tehtäviä, kuten kohteen suojausta, tarkistuspistettä, tarkistuspisteen perustamista, pyörittämistä, kohteen tarkistamista, taistelua rakennetulla alueella, maahanlaskun torjuntaa ja niin edespäin. Ja sitten voidaan myös valita joku tietty näkökulma. Voidaan pelata vaikka ihan puhtaasti johtamisjärjestelmäpelejä tai huoltopelejä, tulejohtoa tai pioneeritoimintaa, tai näitä voidaan yhdistellä, kunhan pidetään se mielessä, ettei tehdä pelistä liian monimutkaista. Sitten valitaan peliosapuolet. En tiedä, onko
ehkä hyvä suositella yksipuoleista, mutta se on kaikista helpoin, tai varsinkin jos on kokenut pelimestari ja tuomari, mutta ei myöskään pidä välttää kaksipuoleista pelejä. Tässä vaan on tärkeää muistaa, että jos laitetaan jotkut pelaamaan vihollista, niin silloin heidän pitäisi hyvin tuntea, kuinka se A2-keltainen toimii, etteivät he lähde pelaamaan tavallaan suomalaisten tavalla toimia tai jollain ihan niin kuin väärällä tavalla. Ja sitten voidaan myös valita monta toimijaa, eli voidaan laittaa jotkut pelaamaan siviilejä tai viranomaisia. Sitäkin kannattaa harkita, siinä on omat hyvät puolensa, mutta just siinä kannattaa olla sitten tarkkana, että ne kolmannet osapuolet eivät ala haittaa peliä, vaan ennen kaikkea tukevat sitä. Sitten valitaan pelialusta, pelivuorot, säännöt ja syötteet. Ja pelialusta ja komponentteja voi valita eri lähtökohdista ja taas kerran, että mikä parhaiten palvelee sitä oppimistarkoitusta. Voidaan pelata lautapelejä, jotka pelataan todellisella karttapohjalla tai pikkasen pelkistetyllä karttapohjalla tai sitten tavallaan täysin abstraktilla kartalla. Esimerkiksi kyberpelejä voi olla hyvä pelata semmoisilla abstraktimilla lauluilla. Tai sitten voidaan käyttää miniatyyripelejä, soveltuu varmasti muutamiin peleihin aivan loistavasti. Korttipelejä, eli puhtaasti korteilla pelattava, tai sitten yhdistellään lautapelejä ja korttipelejä. Joitakin suunnitteluharjoituksia voi lähteä pelaamaan ihan puhtaalta pöydältä, jolloin se tavallaan se pelaava joukko rakentaa itse sen pelilautansa. Ja sitten on ehkä hyvä miettiä, onkin jo olemassa tietokonesimulaatioita, joita käytetään, mutta sitten myös, että voidaanko meidänkin peleissä käyttää tietokoneita tukevassa roolissa suunnittelun tukena, tai voidaanko jopa tekoälyä ottaa mukaan pelaamiseen. Mutta suositus, että kannattaa aloittaa riittävän yksinkertaisella mallilla, katsotaan joku pelilauta, se voi olla kartta tai kuten tässä tapauksessa pelkistetty kartta. Tässä on valittu pienet miniatyyrit pelinappuloiksi, jotta pelaajat saisi nopeammin käsityksen, että mitä tapahtuu. Peliä tuetaan pelikorteilla ja sitten tarvitaan myöskin pelisäännöt. Ja tässä tapauksessa niin pelaajat saa käyttää Google Mapsia, oppaita, muistiinpanovälineitä, mitkä sitten heidän tekemistään tukeekaan. Tässä on taas sitten esimerkki Pavlovin talosta, joka on ihan kaupallinen peli. Tässä on niin sanotusti 3 pelilautaa. Oikeassa reunassa ei ehkä vielä voida puhua strategisesta tasosta, mutta on tämmöinen ylempi johdon suunnittelun taso, jossa otetaan huomioon huoltoa, johtamisjärjestelmiä, epäsuoraa tulta ja ilmatorjuntaa. Sitten pelataan pikkasen tarkemmin tai ehkä jo taktisella tasolla, mietitään erilaisia hyökkäyssuuntia, miinoittamista ja sitten ihan vasemmassa reunassa on tämmöinen taistelutekninen taso, jossa ryhmitellään joukkoja talon sisällä. Ja tässä tukena on erilaisia pelikortteja, jotka tuovat sitten satunnaisuutta mukaan. Ja sitten on esimerkki komppania hyökkäyspelistä, joka pelataan ihan karttapohjalla ja NATO-merkeillä. Se voidaan joko tussilla piirtää karttaa ja pitää siinä yllä, tai sitten käyttää erilaisia nappuloita, toukkeneita, NATO-merkkitoukkeneita. Ja sitten pelivuorot ja ajanmallintaminen, ja vähän niin kuin varoittelin tuossa pelin suunnitteluhaasteista, niin kannattaa ottaa huomioon, että reserviläiset eivät välttämättä tunne sitä substanssia, missä pelataan, niin on ihan hyvä suunnitella pelin alkuun semmoinen koulutusvuoro, jossa käydään nopeasti 10, 15 tai 30 minuutissa läpi tärkeimmät asiat siitä toiminnasta. Sitten on valmistautumisvuoro, eli joukolle annetaan tehtävä, ja tehtävän perusteella he saavat suunnitella oman ryhmittämisen ja toimintansa. Tämä on siis ennen varsinaisen pelin alkua. Ja sitten pelivuorot voidaan pelata eri tavoin. Voi olla täysin vuoropohjainen, kuten sakki, jolloin vuorolla ei ole tämmöistä realistista kestoaikaa. Tai sitten voi olla reaaliaikainen, kuten esimerkiksi taistelu Kajaanin lentokentästä. Sillä simuloidaan sitä, että päätöksenteon täytyy oikeasti olla nopeaa ja pitää tehdä päätöksiä aina kulloisenkin informaation perusteella, koska hyökkääjä ei odota, että milloin ehdit oman siirtosi tekemään. Ja sitten erilaisia sovelluksia tältä väliltä
voidaan simuloida realistista aikaa, vaikka että yhden pelivuoron kestoa aina 20 minuuttia tai puoli tuntia oikeassa elämässä. Mutta sitten on hyvä oikealla esimerkki Memoir 4-4-pelistä ja vuoron riistämisestä vastustajalta. Ja tällaistakin on hyvä aina välillä miettiä. Ja tässä tapauksessa, kun hyökkääjä on onnistunut ja puolustaja vetäytyy, niin pelitekniikkaan kuuluu, että hyökkääjä pääsee hyökkäämään uudestaan, liikkumaan ja ampumaan, mikä voisi todellakin tapahtua oikeassakin taistelussa, jos joukko lähtee vetäytymään. Sitten tuomaroitavat asiat, eli mitä tuomarit tuomioi tappioita, liikkeen nopeusta, sitä, että havaitaanko joku joukko, voidaanko vaikuttaa. Ja vaihtoehtoja oli nämä, että voi olla selkeät säännöt, missä ei ole todennäköisyyksillä sijaa, kuten sakissa. Voi olla osittain esimallinnetut säännöt, jossa tykistä tuli tuottaa tietyt tappiot tai tiettyjen rajojen suuruiset tappiot. Voi olla sitten ihan satunnaisuuteen perustuvat, jolloin tappiot ovat 0–100% satunnaisuudesta johtuen, tai sitten se suositeltavat kokeneen tuomarin tulkinnat, koska oikeita todennäköisyyksiä on varsin hankala mallintaa. Sitten päätöksenteon upottamista peliin, eli kun pelisuunnittelu pääsee tähän vaiheeseen, niin sitten mietitään taas kerran sitä oppimistavoitetta, mitä on haluttu harjoitella, mitä halutaan oppia, ja voidaan laittaa pelaajat tekemään päätöksiä, että minne ryhmitytään, tai siinä valmistautumisvaiheessa, millainen on taistelujaotus, esimerkiksi kenelle annetaan sinkoja, kenelle miinoja, mietitään huollon porrastusta, annetaanko patruunoita, ruokaa etukäteen joukon mukaan, epäsuoran tulen käyttöä ja johtamisjärjestelmiä. Ja sitten myös päätöksiä vaativia, että jättääkö se vaikka komppanian päällikkö itselleen reserviä tai laittaako kaikki joukot heti tuleen. Ja jos vaikka tehtävä on ollut virka-apuun valmistautuminen ja reserviä ei ole laisinkaan, niin silloin on aika lailla helppo pelata, että tältä kohti tulee epäonnistuminen. Mutta sitten erilaisia päätöksiä, että ryhmitetäänkö sivusta tuliasemaan, tehdäänkö jotain nopeasti, yritetäänkö harhauttaa vastustajaa, houkutella se johonkin paikkaan ja sitten nämä painopisteiden valinnat. Ja painopisteiden valinta, eli johtaja voi valita ja hänen tuleekin valita se oman toiminnan painopiste. Resurssit on aina rajalliset, eivätkä riitä joka paikkaan. Ja tehtävän tulee ohjata vahvasti sitten tätä painopisteen valintaa. Mutta valintoja tehdään, että minne joukot käytetään, minne ryhmitetään pääosa joukoista, minne muodostetaan epäsuoran tulen painopiste, minne suluttamisen painopiste, minne huollon painopiste, ilmatorjunnan ja johtamisen painopiste. Ja toki hyvähän on puolustustaistelussa muodostaa näistä kokonaisuus ja yksi painopiste. Sitten pelin loppuvaiheessa mietitään, että kuinka pelisuunnittelun loppuvaiheessa mietitään, että kuinka pelistä kerätään tietoja, kuinka ne analysoidaan. Todennäköisesti haluamme tietää, että mikä on reserviläisten osaamistaso, mikä heidän päätöksenteon taso ja saada näin niin kuin syötettä, että mitä MPK-kursseilla pitäisi kouluttaa enemmän ja tarkemmin. Ja tämä saattaa olla vähän haastava sille pelimestarille, tuomarille, eli olisi hyvä, että asetetaan ihan havainnoja, joka keskittyy tekemään havaintoja ennalta valittuihin päätöksentekohetkiin. Esimerkiksi onko reserviä käytetty oikein, onko ryhmitytty oikein, mutta myös jos siinä pelin aikana tapahtuu jotain yllättävää poikkeavaa, jota pelisuunnittelijat eivät ole osanneet etukäteen miettiä. Ja sitten jokaisen pelin jälkeen on hyvä liittää semmoinen oma jälkipuinti hotwasappi, jossa käydään nopeasti läpi pelikokemukset.